Bileissä on erittäin hyvä meininki. Tällä hetkellä on henkilö, ketä ärsyttää hieman eräs asia. Mikä sinua vituttaa? Tuo saatana pingviini on vittuillut mut saatana koko illan tossa noin. Se lähtee ihan just. Jabba, jabba! Jalkatyö, jalkatyö! On se kova. Väistelee todella hyvin. Kuubalaiset on kuubalaisia vittu hei. Ne on todella vahvoja. Kosputa. Tuokaa erää kaikki peli.